Kello.paukulla on pitkät perinteet ja vankka ammattitaito alansa toimijana Nokialla. Avarasta myymälästämme Pirkkalaistorilla löydät kellot, korut, koristeesineet ja lahjatavarat sekä palkinnot. Tarjoamme monipuoliset kaiveruspalvelut kaikkiin tuotteisiin. Laaja valikoimamme laatumerkkejä yhdistettynä asiantuntevaan palveluun ja kokemukseen luovat kokonaisuuden, johon asiakkaamme luottavat vuodesta toiseen. Kultasepän työt teemme omassa liikkeessämme. Kellojen paristojen vaihdot ja ranneketyöt jopa odottaessa. Elämässä on hetkiä, joista kannattaa jättää hyviä muistoja. Tervetuloa asioimaan kello.paukulle Pirkkalaistorille. Verkosta löydät meidät osoitteesta kello.paukku.fi.